Nyt ollaan tämmöisessä hotellissa. Tämmönen ihan hieno. Tuotanto tästä on. Tässä on tämmönen ravintola, aamiaistila. Kaupungin syrjässä keskustasta ihan, ei ole keskustassa, tämmönen ihan suositeltava paikka. Hintataso ei ollut kovin kovaa. Ja illalla yllätyksenä kuuluu illallisbuffet hintaan, lasagne ja kylmät ruuat, niin ihan ok. Eikö ollutkin? Niin, vaimokin jopa tykkäsi. Jees. Täällä ollaan, tuolla taustalla näkyy hotelli ja tässä on jo heti lähiravintola, tämmönen McDonald's. Täällä kukat kukkii. Tuo ruusu. Niin. Nyt kävellään tästä reilu kilometri kauppakeskukseen. Tuolta me tultiin. Muistaakseni ei me tuolta tultu, kun me tultiin aikaisemmin. Poliisit. Silloin poliisitkin on. Siinä on parkkipaikka ja siinä on joku ottanut asuntoa. Tuolla on Nortelien Energia, eli kaukolämpöä kylälle. Kai sitä täälläkin tarvitaan. Tästä me päästään muuten sen keskustaankin. Nyt me kävellään vaan puolen väliin. Sen näin moottoripyörän reissullakin niin ihan hyvää tekee välillä kävellä. Nyt me tultiin tämmöiseen kauppakeskukseen. Täällä on samat kaupat kuin Suomessakin, koska ne on tullut Suomeen, ruotsalaiset. Tuolla on Olsenia ja Kanttia ja tuossa on Iikka Markettia tuossa. Joo, ei muuta kuin täällä on, käy vähän kattoo. Partakoneen ajattelin ostaa tai höylän. Joo, tuolta moottoritieltä tultiin liittymästä sisälle ja siinä on se McDonald's ja sitten tuolla on meidän hotelli. Todella onnistunut valinta tässä, no ei täällä muita kyllä ollutkaan. Ne ennen ajatti tästä, mutta totta kai navikko olisi ajattanut tosta, mutta ei tuosta kivien välistä olisi ehkä just saattanut päästä. Hotelli. Lämmintä 18 ja sille. Eli tämmönen kuin hotelli Roslaget kuuluu Atomics-ketjuun. Tää on ihan tämmönen perus. Ja varmaan 8-90-luvulla tehty, mutta ihan toimiva. Tässä on parkkipaikat ja toimii e-parkkisovelluksella ja sille. Nortelia. Tässä on info Norteliasta vähän kuvien muodossa ja ihan käymisen arvoinen paikka. Minusta päivä on ollut hieno. Aurinko paistaa ja nyt ollaan tässä ravintolassa. Toivottavasti se tuo kohta ruokalista ja sen semmoista. Tän näköistä täällä. Siihen jäi meidän pöytä. Nyt ollaan tässä joella. Tässä on tämmöstä kalaa. Tässä on öringiä, eli onko tää nyt harjus? Taitaa olla harjusta. Ja sitten on tommosta
käärmeen näköistä lieroa. Sitten on ahventa, apporeja ja sitten onko tuo nyt sitten särki, tuo björkna. Ja vimma on sitten varmaan joku seipi tai joku muu vastaava. Tässä on tämmönen patojuttu tässä näin. Onhan tämä ihan huikee näkymä. Hyvä katsoa tuolta päin, että miltä se näyttää. Tässä on luukut ja kaikki systeemit. Täällä olisi ollut varjon puolella. Helverksbron on tämä. Näin. Kyllä. Ihan hienoa seutua. Ne on näitä luukkujakin entisöineet tästä näin. Niitä sitten voi nostella. Täällä ilmeisesti tää on vanha joku mylly tai voimala. Sähkötehdas. Niin kuin vapaasti suomennettu. Tässä on tämä toiselta puolelta kuvattuna tämä sähkötehdas ja tämän näköinen paikka. Tuskin se enää toiminnassa on, mutta ruokapaikkana ihan verraton. Siinä on tehty tämmöstä jokimaisemaa. Tää on kuulemma puhistettu. Tää oli ihan vielä haissu joskus 70-luvulla niin pahalle vaan. Nyt on putsannut tämän ja nyt tässä nousee jopa arvokala tähän ylös. Ja sitä voi onkia ja syödäkin jopa. Viime reissulla kerrottiin semmosia. Tän näköisiä taloja joen rannalla. Tai sitten noita vanhempia taloja voi olla aika arvokkaita. Könössähän tuo näkyy tuo yksi talo olevan. Ei paissakaan varmaan niin väliä. Nyt kävellään tässä joen vartta ja otettiin vaikka toinenkin terassi ja mennään sinne istuskelemaan. Tässä on tämmönen rantaraitti, mitä me kävellään. Mennään tästä välistä. Tuolla on yksi keskusta ja sitten tuolla on toisenlainen. Sitten me mentiin tästä väliköstä. Käykö siellä laivalla, missä me viimeksi syötiin sitä kreikkalaista ruokaa, niin juomassa terassilla yhdet puurteiset. Kun kerta täällä on. Joo, tässä on joen vartalla on kävelty muutama 10 metriä ja tämän näköistä täällä on. Tuolla on korkeita taloja tuolla kaukana. Ja soutuvenekin siinä on jollain terassialla. Joo, tästä me tultiin ja tuolta me tultiin. Tässä on tämmönen katu, jossa on kauppoja ja nahkaliike on siinä. Laukkuja. 50% kassalla saa alennusta. Ei niin. Joo. Se on toi moottoripyörä hyvä, kun siihen ei mahdu tavaraa niin paljon. Tässä on joku asuntokauppa. Joo. Tuolla on uudempaa tuolla puolella. Tässä me oltiin syömässä. Tässä on hotelli ja ravintola. Joo, se on se hotelli. Joo, en tykännyt. Joo.
Oliko raskasta? Oli se kevyempääkin. Mä en muista mitä mä söin. Tässähän on kaiken näköistä tapahtumaa. Täällä me oltiin syömässä. Eiköhän me mennä tonne Nortelien laivaan ottaa yhdet oluet, kun ollaan kerta Ruotsissa. Eikö jaksaa? Okei. No mä lopetan. Päätän raporttini täältä tällä kertaa. No niin, me tultiin tänne tän lankunkia pitkin tänne ylös ja kaljan juontiin. Tänne mennään täällä keula kannelle. Katsotaan tätä hyvä paikka. Tuolla on oikein jättebraa paikka. Eikö me mennä tonne vai mennäänkö me tohon? Ai tähän vai? Tää on SS Nortelia. On. Tää on SS Nortelia. Laiva ja Satama. täällä kaljalla ollaan terassilla. Keli on loistava. Tässä on näitä taloja, korkeita taloja. Tässä on kaupunkinäkymää. Otetaan tuosta noin. Viimeksi me asuttiin tuon Kukkulan toisella puolella, tämmöisessä asumalähiössä. Nyt me asutaan taas tuolla toisella reunalla, vähän niinku teollisuuspuolella. Kyllä keli on kohdallaan. Ja maisematkin kyllä. Joo. Tässä maisemassa kyllä silmä lepää. Sen näkee siitä, kun ei ole tarvinnut sotia moneen 100 vuoteen, eikä ole hävitetty kaupunkeja täällä. Miltä ne näyttäisi suomalaisetkin kaupungit, jos venäläinen ei olisi hyökännyt meidän kimppuun. Sillat olisi vanhoja ja talot vanhoja ja miljöö olisi vanhempaa, mutta joku puupää aina hyökkäilee, niin kuin nyt tuolla Ukrainassa. Niin. Mutta mepä annettiin vähän takaisin sille, että oppii tulemaan. Taisi mennä 1:10 suhteella niitä venäläisiä sitten siinä. Mutta tämmöisen täällä moottoripyörillä ajellaan ja tuonne päin me lähdetään kävelemään kohta tuonne mäkeä ylöspäin. Kyllä tässä kaljaa tykkää juoda. Kreikkalaista kaljaa. Siinä on alakerrassa on salongit ja muut. Tässäkin voi syödä. Ihan hyvä ruoka minusta oli viimeksi kun syötiin täällä. Edelleen nuo talot on aika hulppeja. No niin. Nyt ollaan takaisin kovalla maalla. Siinä se on. Siellä sitä äsken oltiin. Käytiin vähän olutta ottamassa. Siinä on rantamaisemaa ja satamaa ja muuta. Tuosta pääsee Suomenlahdelle sitten. Sinne taas mennään takaisin. Äsken käytiin kaljalla siellä ja oltiin kannella ja niin se vaan jalka tuo. Ja niin päästään syömään kohta. Toivottavasti. Syödään täällä laivalla. No niin. Nyt ollaan tässä
kävelty lauantai-aamun kunniaksi tähän joen varteen ja tämmönen lauantai-aamukävely aamiaisen jälkeen. En tiedä ketähän ne kiinnostaa nääkin mun höpinät. Mutta mielestäni aika kaunista. Keli on kohdalla. Nauttikaa matkasta. Täällähän me käytiin eilen syömässä lounasta. Vois kahvipaikan kyllä löytää jostain. Se on kaffet. Tuollahan se on se paikka. Paikka missä me käytiin eilen kaffella. Tämmönen mielenkiintoinen puisto joen varrella. Tultiin kahville tämmöiseen kahvilaan paikkaan. Nyt otetaan olemmaksi tuolta. Kyllä on aika lailla hyvännäköistä leivosta tarjolla täällä. Ja kohta katsoo tosta lähemmin vielä. Aika hienon näköisiä leivonnaisia. Tuossa on ehkä suolaisempaa. Tässä on sitten makeampaa jutskaa. Rouva se otti tommosen prinsessatortin. Siinä on keksit vielä päällimmäisenä. Täällä on leipää ja sitten on limonaadit ja systeemi. Mielenkiintoinen pikku kahvila. Tää oli tämmöinen. Tämmöisen kadun kulman Stora Brogatan ja Handberg-Karegatanin risteyksessä. Jaha. Siinä on tämän kylän kirkko. Tääkin löytyy vahingossa tässä kävellessä. Tässä maassa näitä kirkkoja kyllä riittää. Siellä Kotonissa oli vähän siellä sun täällä, niin varmaan muutaman kilometrin välein. Tässä on tätä keskustaa. Tultiin tähän yhdelle kadulle, pääkadulle. Ja siellä se on se laiva ja tuossa on vanhoja taloja. Täällä toi pussihomma toimii silleen, että pankki- tai luottokortilla maksetaan siinä lähimaksulla, niin sitten pääsee turistit bussiin. Aika hyvä toimiva systeemi. Tuossakin ollaan syöty tässä hotelleissa. Tuolla on se satama. Haluatko käydä siellä? En mä ainakaan käy siellä, koska on Kuvailema. hoiduksen kanssa koko ajan. Okei, mä vaan mietin. Vaan yksittäisiä klippejä eikä koko matkaa. Ei niin. Pitäisi nää turisteille näyttää, että miltä tää näyttää. Tää hieno paikka. Tässä on tätä keskustaa taas kuvattuna. Siinä on se Edinburgerit. Täällä on näitä patsaita aika lailla. Tässäkin on yhden sorttinen patsa siellä. Kävelläänpäs tätä katua pitkin. Nyt se kävelee se pikku koira tuo. Siinä on Edin burgeripaikka. Olen huomannut se, että mä kävelen kun mun isoisä. Ai jaa. Kädet selän takana. Okei. Se aina kävelee. Mikäpäs siinä? Tää on tämmönen katu. Tää on vähän niinku vanhoista ruotsalaisista elokuvista. Missä oli kato ne hassut poliisit ja Peppi Pitkätossu. Mut ne ei ollut tästä kylästä, ne oli sieltä Visbystä kuvattu. Mutta vähän saman tyylistä.
Joo. Täällä tää on postitoimistokatu. Täällä on tuommoinen talo 4,5 miljoonaa. Tuo talo on 8,5 miljoonaa, 11,8 miljoonaa. On se kyllä hyvä, kun sanoo, että ostin talon 12,9 miljoonaa. Niin. Siinä on niinku hinta kohillaan. Mm. Kato niitä tuntia. Mahtuisiko tuohon? Ai noita? Joo, joo. Ihan miten vaan, saat sä katsoa siitäkin. Mä otan tässä. Tässä on penkkin. Täällä on tämmösiä. Lapsille. Mistä mä nousen aina pystyyn. Tässä on Pythagora 0,3 kilometriä, konserthalli samaan satamaan. Jokahan se Sampo ja ne on. Tai johonkin, jos haluat tässä, tai sitten hotellihuoneeseen. No mennään nyt sinne päin. Otat yhteyttä. Joo. Tässä on lottoa. Tässä voisi syödä lounasta. Pelipäivä lounas. Vai aamiainen. Sekin voi olla mahdollista. Täällä on tämmönen Rolling Bones. Tossa on tommonen kuparityö. Tässä on kello. Ei joku tavallisia kelloja. Eiku tossa on. Joo. Mikä? Car Run. Kato tuommoinen. Tuommoinen puulaatikko. Mikä on tää Car Run? Tässä on kans tää kaara. Joo. Tää muuten katsoo netistä, niin jos ne voi tilata, niin vois tilata. On se vähän tyylikkäämpi kuin tämä. Entäs se minun? Se on juhlakello. Sehän oli meillä ajossa silloin siellä juhlissa. Se menee naarmuun helposti. Nyt alkoi tää vanha katu loppua. Tuossa on sinne museolle. Mennäänkö? Eiku, mennään tosta. Tossahan sä kävit tossa Oolensilla. Ostitko sä sen paidan sieltä? Voisin kyllä ostaa sitten jotain päivältä, mikä ei oo autolla. Niin. Enkä tykkää sitä yhtään. Pitää voisi sen saisi vaatteita, mitä mä haluaisin. Periaatteessa Suomessa ei itse. Okei. Sen takia mua vituttaa, kun ei oo autolla. No niin.
Tuossa oli tommonen volkkari sähköllä. Kamaro näkyy oleva siinä. Tee soottoa. Joo. Täällä on näitä hienoja autoja paljon enemmän kuin Suomessa. Tää? Ai Dressmanni on siinä. Käydä kohta. Mikä tää on ruukki joku. Joo, niin. Mikä? Okei. Okay. Nyt ollaan tämmöisessä ruukki. Tää on joku ruukki. En mä oikein tiennyt, että mikä tää on, mutta aika hienoa täällä. Se menee tommonen puro ja tuolla on joku önkiäinen. Siinä on ennustusjuttu. Traktorer har du omkring? Ja, lite äldre. Nej, inte så mycket. Det kanske är bättre att bevara dem. Ja. Ja, jag har ju varit här och sett när de hade öppet. Och det var väl den där stolen. Nää on näitä ahjoja. Missä on ollut kato hiilitulet ja sitten on täällä on taottu miekkoja ja aseita sotilaiden tarpeisiin 1600-luvulla. Siinä on palkeet ja niitä on sitten pumpattu. On tää
lattiakin on semmoista vähän niin kuin voisi tätä rautapölyä tai jotakin muuta. Joo. Tuolta voima tullut tuolta koskesta. Tää on tämmönen iso paja. Nyt ollaan tämmössä kuin Virman ruukissa. 1600-luvulla ovat takonut täällä miekkoja ja muita sen semmosia aseita. Sitten kun niitä ei ole enää tarvittu, niin ruvettu tekemään viikatteita ja muita tarvekaluja. Tää on tämmönen. Siellä oli iso tommonen seppäinpaja oli tuolla perällä.